No niin, hei, tervetuloa uuden videon pariin. Ja jälleen kerran tänään puhutaan todella merkittävistä, isoista ajankohtaisista asioista, mutta ennen kuin siihen päästään, niin kuten huomaat jälleen kerran, uusi studioilme on saapunut, mutta tämä tulee olemaan myös vähän pitempiaikaisemmin. Ja tähän tullaan tekemään muutoksia vielä. Älkää huoliko, not to worry, ei ole vielä valmis. Tähän taustalle mulle tulee ton näköinen taustaseinä. Mun mielestä aika hyvän näköinen, mennään vielä vähän viimeisilauksia tekemään ja näin, niin saadaan studiosta valmistaa. Koko kämppä on nyt niin kuin ei voi puhua enää kodista, tää on studio. Esimerkiksi mulla ei ole sänkyä tässä kämpässä, eikä ruokapöytää. Mulla on tää mun työpöytä, kuvauspöytä ja standit ja systeemit ja näin. Mutta ei mitään, ei mennä siitä sen enempää. Jos haluatte nähdä lisää tästä projektista, niin käykää ottaa mun Instagramin haltuun. Nimi on tossa ja sieltä näette lisää, miten projekti etenee. Mutta nyt mennään itse videon aiheeseen ja tänään puhutaan semmoista asiasta, mikä mulla heräsi edellispäivänä mieleen suomalaisten YouTubettajien Instagram-sivulta. Puhutaan siis KKV:n uusimmista ideoista. KKV, eli Kilpailu- ja kuluttajavirasto, muun muassa määrittelee asioiden mainontaan ja kuluttajansuojia ja tämmöisiin asioihin. Ihan tarkalleen en ole perehtynyt, mihin kaikkeen ne vaikuttaa, mutta ainakin tähän asiaan, mistä tänään puhutaan. Ja se on tämä. Miten mieltä olette tästä? He haluais, että jos mä teen mainosyhteistyötä jonkun firman kanssa, esimerkiksi vaikka mä mainostaisin, sanotaan nyt vaikka näitä brainhuppareita, niin mulla pitäisi koko tämän videon ajan olla tossa kyltti, että tämä on mainos. Ja mun mielestä se on vähän idiotismia. Sanotaan nyt suoraan. Mä en ihan hirveästi pidä ajatuksesta. Mä en tiedä, heittäkää te tuohon kommenttikenttään, mitä te ajattelette asiasta, koska mua todella kiinnostaa. Tää miten mä tämän asian ehkä itse vähän näen ja ajattelen, on se, että kun mä kuvaan tämmöisen videon, kun mä kuvaan vaikka Between Philanthropy videon, missä mä menen siivoon rannan tai kokkaa 100 ihmiselle ruokaa, tai kun mä teen haastevideon Between Challenge-kanavalle, niin eihän se video ole kokonaan jonkun toisen firman mainos, vaikka mä siinä videolla lyhyessä pätkässä jotain mainostaisinkin. Ja se on mun mielestä se, mikä vähän on kyseenalaista. Koska jos mietitään näin, jos sä katsot vaikkapa perinteistä televisiota, sä katsot sieltä vaikkapa mitä telkkarista tulee nykyään? Simpsoneita. Ne varmaan tulee vielä. Jos sä katsot Simpsoneita, niin onhan siinäkin mainoskatkot. Kyllä. Tulee ohjelma, tulee lyhyt mainoskatko, 5 minuuttia, 10 minuuttia, siinä tapahtuu mainokset, ohjelma jatkuu. Ohjelman aikana ei oo mitään, että tämä on mainos. Vaan mainoksessa tapahtuu mainoskatkoja. Samalla lailla kuin videossa. Tulee lyhyt mainososuus jossain kohtaa, jos tulee. Tai ei ollenkaan. Silloin tarvitaan. Mutta jos tulee, niin silloin sitä tarvitaan. Ja se, että niin kun joo, totta kai. Ote KKV:n sivustolta. Mainonnan tunnistettavuus. Sinulla eli kuluttajalla on oikeus tietää, milloin sinua yritetään vaikuttaa kaupallisesti. Mainonnan on oltava tunnistettava jokaisessa tilanteessa, eikä kaupallista viestiä saa piilottaa muuhun viestintään. Kaupallista viestintää rajoittaa vaatimus mainonnan tunnettavuudesta. Mainoksen on oltava tunnistettavissa vaivatta mainokseksi esitystavasta ja mainosvälineestä riippumatta. Kyllä, juuri näin. Olen samaa mieltä tämän kanssa. Jos mä en teille mainostan jotain, kyllähän mä mainitsisin, että tämä on mainos, tämä on kaupallinen yhteistyö tai muulla tavalla ilmaisin tämän asian. Muun muassa semmoisella pikku täkillä tuon hyläreunalla, että nyt tulee mainos tai kaupallinen yhteistyö. Ei sillä, että koko videon ajatus on mainos, koska koko video ei mun mielestä ole mainos. Tämä on mun mielestä aika semmoinen niin mielenkiintoinen, mystinen asia, että miksi näin. Ja se vaikuttaa myös monen muuhun asiaan. Esimerkiksi siihen, että jos tämä asia menee tähän, jos tämä menee eteenpäin, niin jossain kohtaa mä vähän pelkään ja mietin sitä, että meneekö koko YouTube maksumuurin taakse, jos tätä mainostusasiaa ruvetaan liikaa kikkailemaan. Että tuleeko YouTubesta sitten seuraava tämmönen suoratoistopalvelu, vähän niin kuin Netflix tai Disney Plus tai mitä näitä onkaan, niin voiko siinä niin käydä? Mitä mieltä olette siitä? Koska sehän olisi aika huono asia, jos YouTube olisi maksullinen. Totta kai ymmärrän, YouTubessa on myös maksullinen versio. Se on fine, se on kokonaan fine. Mutta YouTube on aina ollut ja toivottavasti tulee aina olemaan tämmönen ilmainen kanava, mistä te pystytte katsomaan videoita. Mistä tykkäätte, koska sehän on koko alustan idea.
Mutta se, että jos ruvetaan liikaa tyrkyttämään tuota mainosasiaa ja siinä ei päästä sopuun, eli homma ei toimi, niin YouTubellahan on se vaihtoehto, että se lyödään maksumuurien taakse. Sitten se on vähän erilainen alusta sen jälkeen. Ja se mua huolestuttaa, koska meillä on todella isoja tekijöitä tällä alalla. Meillä on Kai Cenatti, Mr. Beast, Suomesta löytyy Roni Päkki, Daniela Holaa, meiltä löytyy ympäri maailmaa KSI, Sidemani, kaikki nämä isot, Whistling Dieselit, kaikki nämä tekee sisältöä. Ja yleensä näillä kanavilla on joku mainostuskumppaniyhteistyö, koska heillä on niin iso kanava, siellä on niin paljon näkyvyyttä. Siitä ne firmat hyötyy, se on bisnestä. Totta kai, ja niin se pitääkin olla, koska eihän tässä muuta olisi, onhan näitä videoita todella kiva kuvata, mutta se, että tästä itsekin sit jossain kohtaa tienaa jotain, ja he tienaa isosti, niin onhan se nyt aika kiva juttu, mutta se voisi mennä aika vaikeaksi. Mun mielestä tässä jopa tulee vähän ristiriita. Otetaan toinen ote tästä KKV:n sivustolta. Tunnistettavuuden vaade koskee myös mainonnan sijoittelua. Vaatimus mainoksen tunnettavuudesta koskee myös mainoksen sijoittelua. Tämä tarkoittaa sitä, että mainokset on pidettävä selkeästi erillään muusta sisällöstä. Selkeää on oltava myös sen, mistä mainos alkaa ja mihin se loppuu. Esitysvälineestä riippuu, miten kaupallinen sisältö erotetaan muusta sisällöstä. Mun mielestä tästä tulee taas vähän se, että eikös toi nyt mene just päinvastoin, mitä he yrittää ajaa. Jos mulla on koko mun videon ajan tässä alhaalla blokki, kaupallinen yhteistyö tai mainos tai mitä siinä sitten ikinä lukiskaan, niin sittenhän se mun mielestä olisi vähän niin kuin, että se koko video on mainos. Ei niin, että sinne videolla on yksi pieni mainospätkä, missä mä kerron vaikka jostain hyvästä tuotteesta, mikä mainostelun, mitä mä suosittelen tietenkin ostamaan. Niin se vaan ei niin kuin nyt oikein toimi. Mutta hei, mua kiinnostaa, mitä mieltä te olette tästä asiasta. Häiritsisikö teitä, jos mulla olisi tossa koko videon ajan blokki, missä lukee kaupallinen yhteistyö tai mainos, koska se on siinä koko ajan? Vai onko se parempi nykyisellään, että tulee mainoskatko hyvin selkeä ja sitten tulee vaikka kaupallinen yhteistyö tagi ja kuvauksessa voi olla siitä mainokselta tietoa? Vai mikä on teidän mielestä optimaali tilanne? Heittäkää tuohon kommenttikenttään. Ei mitään. Mä kiitän teitä tämän videon katsomisesta. Mennään seuraavalla videolla. Muistakaa pistää muutkin kanavat tilaukseen Bitwin Channel, Bitwin Challenge ja Bitwin Philanthropy, koska niihin on tosi mielenkiintoista sisältöä. Muun muassa lähdetään kisaamaan koko Suomen halki. Katsotaan mikä voittaa. Juna, auto vai lentokone. Ei mitään. Nähdään seuraavalla videolla. Kiitos. Moi.